kahvetta tässä hölpiin ja ajattelin samalla jutella seurakuntaviroista. Niitä on 5 seurakuntavirkaa. Harvemmin niistä moni tietääkään, että on niinku virkoja seurakunnassa. Niinku mitä on niinku asetettu seurakuntaan. Siis alkuseurakunnan niinku on kirjoitettu, että monenlaisia yhteisöjä on ja uskontokuntia, mutta niinku vähän ajatellut, että olisiko niin kuin semmoista niin kuin asetettaisiin semmoinen seurakunta, mikä olisi niin kuin alkuseurakunnan aikana. Että kummonen se olisi, niin siinä on ne 5. Ensimmäiseksi olisi niin kuin apostolit. Ja ne on nähtävästi niin, että Herran asettamia, että apostolit, että asetti muutamat apostoleiksi, muutamat profeetoiksi, muutamat evankelistoiksi, muutamat paimeniksi ja muutamat opettajiksi. Eikö siinä 5 tuu? Niin ne. Ja niitä kun ei tahdo oikein muistaa, että mitkä ne on. Ja niin sormistahan ne pystyy laskemaan sillä tavalla, että apostolit. Se on niin kuin peukalo. Ja sitten etusormi olisi profeetta. Niin sillä pystyy niin kuin näin ottaa kiinni. Ja apostolin virka on niin kuin se. Pitää niin tämän koko seurakunnan koossa sillä niin semmoinen ote tavallaan. Että, niin kuin profeetallakin tämmöinen etusormen ote. Ja sitten keskisormi on evankelista. Evankelista se on keskimmäinen sormi, mikä on aina vähän pisempi. Ja se menee pikkasen pisemmälle niin kuin muut ihmisten pariin, mikä sitten on evankelistan tehtävä. Niin kuin alkuseurakunnassa. Hiukan pähkäillyt tämmöistä. Tuntuu, että näistä asioista ei ole niin kuin puhuttu. Sitten paimenen tehtävä. Se on tämä nimetön esimerkiksi. Niin sehän on yleensä siinä niin kuin kultainen sormus, se on niin kuin rakkaudesta ilmoittaa. Ja paimenen tehtävä on niin kuin seurakunnan paimentaa. Se antaa, että hyvä paimen antaa henkensä lammasten edessä. Tämä on niin kuin semmoinen suurin kuvaus paimenista, mikä on. Ja sitten pikkurille on opettaja. Eli näin lyhyesti. Apostoli on peukalo, etusormi, profeetta, keskisormi, evankelista, paimen olisi sitten toi nimetön ja pikkurille opettaja. Mikäs opettajan tehtävä voisi olla? Sen pitäisi tuoda totuutta sanan mukaan, mitä on niin kuin totuus. Mutta ei ainoastaan sanan mukaan, vaan se, että niin kuin myös pikkurilli kuvastaa sitä, että jos niin kuin korviakin, että pikkurillihan on kaikista pienin, mikä on, niin sehän avaa niin kuin korvat. Ja opettajan tehtävä on niin kuin antaa ymmärrystä ihmiselle. Siis normaalia ymmärrystä,
kirjoituksia ja muuta. Mutta niin kuin profeetan tehtävä vastaavasti, niin se antaa suuntaa, niin kuin etusormilla näytetään suuntaa. Ja sitten puhutaan suoraan niin kuin sydämelle asioita. Profeetta puhuu suoraan sydämelle. Siinä on kaksi eri asiaa tässä. Ymmärryksen tasolla, että puhutaan niin kuin järjelle ja sitten eli siis ymmärrykselle ja sitten vähän syvemmälle on taas tämä profeetan juttu, että jokaisella on oma tämmöinen tehtävä seurakunnassa. Tämmöiset niin kuin olisi, ja mä ymmärrän, että niin kuin seurakunnassa nämä on nyt tämmöisiä Herran antamia virkoja, ettei se niin kuin ole koulutustasostakin, vaikka kuinka kävisi koulua. Yleensä kuvitellaan, että kun on koulua paljon käynyt, niin kuin onkin, eihän siinä nyt haittaa, kai varmaan on, mutta se, että niin kuin oikein seurakuntavirat on sitten niin tämmöisiä, että monta kertaa on se, että seurakunnassa on monenlaisia, mutta ei ne ole sitten niin kuin asetettuja, niin kuin Herralta asetettuja. Mutta mä vaan tuossa ajattelin näitä seurakuntavirkoja. Tämä on vaan semmoinen pieni raappasu tähän asiaan, mutta toi oli aika hyvä konsti niin yhden käden sormista muistaa ne. Siltikin tahtoo huonosti muistaa, ja harvemmin tästä puhutaan mitään näistä seurakuntaviroista, että mitkä ne ovat. Ja toinen homma on se, että kuka tietää, jos on niin kuin seurakunnassa, että oman tehtävänsä. Harvemmin sitä niin kuin tiedetään nykyaikana, että mikä on kunkin tehtävä, ja sanotaan, että pyytää niin kuin Herralta vahvistaa se oma kutsumustehtävä, mikä on oma kutsumustehtävä, niin ei koskaan lankee. Ja tässä oli semmoinen, että seurakunnan, se on muistaakseni tämmöinenkin, että seurakunnan vanhempien, se oli Paavalin, niin vanhempien kätten päälle panemisen kautta. Ja siinä oli varmasti profeettakin, niin tiesivät sen oman kutsumustehtävän ja sitten suunnilleen sanoi, että tiedätkö mitä sinulle on nyt annettu ja muuta. Että sitten sen mukaan ojentautua. Tuli ihan tämmöinen lyhkäinen pieni juttu ja kiitos kun katselit tämän videon.